Terve, olen Kopra Jukka, lappeenrantalainen perheenisä, yrittäjä, kaupunginvaltuutettu ja kansanedustaja. Mulla on Lappeenrannassa yritys, se täyttää tänä vuonna 25 vuotta, työllistää 20 henkeä. Kaupunginvaltuustossa on ollut 5 kautta, eduskunnassa nyt 3 kautta ja lapsia on 4, suurin osa heistä tosin jo aikuisia. Minun Lappeenrantani on menestyvä kaupunki. Se on Suomen paras kaupunki kaikille ihmisille. Me tarvitaan tänne lisää työpaikkoja, me tarvitaan hyviä mahdollisuuksia yrittää. Meidän pitää olla ympäristöystävällisiä, Saimaa pitää puhtaana. Meillä pitää olla hyvät liikenneyhteydet niin maalla, merellä kuin ilmassakin. Ja ennen kaikkea Lappeenrannan pitää olla avoin ja kansainvälinen siten, että kaikki kokevat, että tänne voi tulla tekemään töitä, yrittämään ja tavoittelemaan uusia asioita, sellaisia, jotka myös rakentavat Lappeenrantaa ja tekevät siitä paremman paikan kaikille.